Moro. Mulla on tavoite seuraavan vajaan 10 vuoden aikana 150 miljoonaa euroa kasaan. Moni kysyy, että millä keinoilla mä tuun tekemään tämän. No, lista taas. Numero 1, eli kaikissa vahvin ja isoin musiikki. 10 vuotta, 10 levyä. 2. Sosiaalinen media sisällön tuotanto. 3. Mallina oleminen. Ja 4. Sijoittaminen muun muassa kryptoihin ja muihin rahastoihin ja osakeinstrumentteihin. Nämä on ne keinot.